Tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin, ja tänään meillä on vuorossa sitten uutena mappina tässä, tai vanhahan tämä vielä on jo aiemminkin ollut, Valle de la Dordogne, Farming Simulator 15 Goldi-sarjasta. Me aloitetaan tuosta tuo mappi tuosta Farming Simulator 15 Goldi-sarjasta ja video numero 540 ja ilmestyspäivä 24. päivä lokakuuta maanantai, eli tänään, ja kello on nyt jotain 8 illalla oikeassa ajassa. Tänään on tuosta tunnin video tästä, nyt tunti 20 minuuttia, tunti 30 minuuttia on oikeastaan näkö videon pituus tavoite. Tunti 20, tunti 30 minuuttia. Meillä on 35 lehmää täällä ja 10 lammasta valmiina ja 12 000 rahaa. Ja ensimmäiseksi tehdään niin, että otetaan velkaa tää täytteen, tää velkasumma, että niin paljon kuin velkaa nyt tää saa, niin otetaan koko summa velkaa tästä. Tarvitaan rahaa kuitenkin investoida ja ajatella. Tästähän nopeutetaan tätä omaa peliä, ollaan niin paljon sitä, kun jäi se vanha sarja loppu, niin yritetään vähän kiriä sitä kiinni tässä teknologiassa, että päästään vähän nopeammin sinne samalle tasolle kuin missä oltiin aikaisemmin. Siis Valle de la Dordogne ensimmäinen osa tässä uudessa Goldi-sarjassa ja 540 videon numero. Ollaan täällä eteläisellä maatilallamme nyt. Täällä näin, eteläisellä maatilalla ollaan nyt, ja täällähän meillä ei ole omistuksessa mitään peltoja, että mehän voitaisiin tietysti nyt tehdä semmoinen juttu, kun meillä on tää eteläinen maatila, meillä on nyt rahaa sen verran paljon, että meillä on varmaan mahdollisuus ostaa. En tiedä paljon tää pelto maksaa, tää rypsipelto tässä kotitilan vieressä, tämä 540, tämä yhdeksikkö, missä tää rypsi on, niin etsitään tuo yhdeksikkö numero, en tiedä edes missä päin, se on varmaan tuo missä tuo numerokin on, tuo näkyy. Kävellään tää reunaa pitkin, niin yritetään löytää se yhdeksikön numeron myyntikyltti täältä pellosta. Nyt joutuu kävelemään, että tuosta ei pääse, muistaakseni voi olla, että pääsee voi läpi aidan. Traktorilla siitä ei pääse, siinä on aita edessä. Mutta yritetään nyt tästä kävellä tätä reunaa pitkin. Tuonne jossain täällä se on, se ysin kyltti. Saadaan tää pelto tästä omistukseen, niin tänne voitaisiin sitten tulla puimaan tää rypsi pois täältä, kun tää valmistuu aikanaan. Ei tää nyt vielä valmistu, mutta missähän se on? Tuolla on joku sininen kyltti. Mennään täältä kävellään tänne. Ei vitti mennä. Traktori sotkee täällä. Voi kävellä täällä rypsin seassa kyllä, että saadaan tämä omistuksia heti alussa. Meillä on 161 000 rahaa, niin saadaan me tuloja sitten. Täällähän tämä on. Katsotaan, että maksaa 23 tonnia vaan. Ei ollut kallis. Mitähän tehdään tuon eteläisestä? Tuossa on eteläpuolella toinen rypsipelto. Mehän voitaisiin kävellä sinnekin saman tien, jos me laitetaan tuolla shiftillä samaan, kun painetaan eteenpäin, niin tää ukko juoksee tälleen kauheat lauteen tää rypsipellossa. Mennään tuolla toisellakin rypsipellolla, samalla ostetaan vielä sekin. Tuosta eteläpuolella tuo kymppi. Kuostaa täällä rypsipeltojen keskellä. Ei se juoksia paljon, hirvetkin juoksee täällä, niin ei se paljon tosiaankin ei jätä. Raktorilla olisi eri. Tuolla näkyy sininen merkki, niin saadaan siitä toinenkin pelto vielä ostettua ja saadaan nää rypsipellot tästä. Ai, menihän vähän liian innokkaasti tosta saada. Paljon maksaa? 15 000 vaan, ei ollut paljon. Jos viittittäis vielä juosta, niin tuolla olisi vielä kolmas rypsipelto. On aikaisemmin ollut. Mennään tosta ja taas juostaa tonne. Mennään tonne vielä kolmannelle rypsipellolle, niin saadaan ne kaikki rypsipellot itselle tästä hankittua. Sitten voitaisiin alkaa vähän katselemaan, mitä ostetaan loppurahoilla, että puimuri varmaan täytyisi onkin vähän isompi, tai toinen puimuri tai jotain semmoista juttua tässä. En tiedä, mitä koneita meillä sitten on tässä. Mennään vähän täältä päin autoteita tästä. Tuolla on vielä kolmas rypsipelto, juostaan se vielä sieltä hakemaan tämä. Niin, ja huomenna sitten varmaan 17 peli julkaistaan, että aika jännä juttu, että sitten niin olen päästänyt 15 modia ottaa sieltä itseltä tähän näihin sarjoihin, mistä teen, plus siitä, mitä pelin mukana tulee. Steamista hankin nyt ainakin alustavasti tämän 17 peli. 18 000, ne onkin ihan kohtuullisia, ei 105 tonnia rahaa vielä.
Nyt mennään tienlaitaa tonne ja liftataan kotiin tonne koneittelulla tonne, missä liian koneita sitten onkaan. Joo, katsotaan vähän minkälaisia koneita meillä on tässä. Tässä näin, tänne mennään tienlaitaan. Joku varmaan vielä meitä. Sitten täältä joku tuttu. Kuskaa meitit sinne. Sinne tonne tänne. Joo, katsotaan vähän sitten tässä minkälaista konekantaa meillä tällä hetkellä on. Että. Oho, no niin, oho. No niin, että meillä on tommonen raktori, tommossa yksi kappale, sitten meillä on tommossa raktori, yksi ja tommossa raktori, yksi ja tommossa raktori, ja yksi ja... Sitten meillä on tommonen keltainen leikko, ei saa, että nyt sitä myymäala. 75 000, yksi ja tommonen terä siihen, 5,5 metrinen, yksi ja... Ja tota noin, niin sitten meillä on tota... Maissiterä ja... Ja peräkärryjä on ja... Ei oo semmoista suorakylvökonetta ei näytä olevan, mutta... 5 tonnia klaasi... No tommonen... Joo, meitä ois varmaan ottaa... Auto. Myydä tuo auto pois, emme sitten tahdo. Autoa mitään tee. Aikaa nyt. Joo, me voitais tota, tehdä semmonen juttu, että ostetaan toinen puimuri. Ostetaan tällä kertaa tota, klaasi toiseksi puimuriksi. Otetaan tää laasi 460. Se olkoon toinen puimuri meille. 32 tonnia rahaa ja sitten siihen pitäisi saada tota, noin niin pöytä. Ei näin ärhäkkäästi, me tarvitaan pöytä siihen. No niin, mikä hei, me halutaan modipöytä. No niin, kalliit noin tommoset. No niin, nyt aivan vaikeet. Onneksi tuo 40 tonnista toi pöytä, mikä vie. 23 tonnia, me voitais ostaa tietysti sen oma pöytä 7,5 metrinen, mut justiin saatais tommonen pöytä. Mä en löytänyt Wardaplle leveämpiä tommosia, että niitä ei ilmeisesti ollut. Otetaan laasin, no sehän otti itsestään, se vähän painoi napista, niin johan lähti. Ei ehtinyt mitään miettiä, vähän painasin, niin sitten lähti. No joo, otetaan se missä, mitä no täällä on, täällä on jotain koneita. No niin, no niin semmosia. Joo, toi pitää ottaa mielestä. Otetaan sitten se mukaan siihen, mennään pois tästä härvelistä. Mä tästä noo, olla. Okei. Ää, siellä pusikkoa päite. No ei laukekaan. Anna kiinni takaisin, siellä oli pusikko siellä puolella. Mennään tuonne toiselta puolelta. Mites nää ovet menee nyt sitten? Toi menee tonne, toi menee tonne, toi menee tonne. Joo. Tossa. Tän vois vaikka ottaa ensiksi aukkuun tästä täytyy päästä. Onkas taas se ovi? Musta raktoria ei oo. Tossa on raktori, tossa pohjalla. Ota se vaikka siitä sitten. En nyt ottanut vielä. Otat sen auki sen siitä. Siitä sitten täällä on mutokka. Joo, tää on täällä. Tuohon noin ja sitten haetaan tämä tästä vaikka tänne. Tää näin vedetään vaan kalhana vedetään tästä. Oho, tää on vähän ilmaa sitten. Noin saadaan se. Tarvitaan sitä tässä viljan kuormaamisessa. Täällä on viljat tälleen. Viljan kuormaamisessa tarvitaan tätä konetta. Joo. Sitten täällä on meidän pohjoinen maatila. Täällä on meidän pääasiallisesti pelloton tää nyt. Me nyt eteläisessä peltoa, kun me ostettiin ne kolme, mutta pohjoisessa mun pääasiat. Nyt vähän niinku... Oikeastaan me voitais... No joo, samahan se, mikä me kierrätetään näitä peltovirjoja sitten tota... No tota, mennään tosta vähän tänne sisäpuolelle.
sisäpuolella. Meillä on 30. No, menee se kiinni. Ei tietenkään mene. Ees nyt kiinni menee. Nää on vähän päällekkäin nää ovet, niin meidän täytyy ottaa auki nää niinku tälleen. Täällä on ovet toisten päällä, niin me pestit tosta. No tota noin, niin tosta. Joo, sitten tää opistaa tästä kohdin noin. Sitten me tänne tästä katsotaan, että on nämä siemeniä vai noin peltsimeriä ensiksi. Jos me kylvetään uudelle uutta peltoa, tietysti me lannotetaan näin ensiksi. Joo, näin se on. Mennäs tälleen se saatiin tää hyvin. Oliks me jotain koneet näissä halleissa? Katsotaas, onko täällä mitään. Onhan täällä raktoreita. Mites siellä on peräkärry? Meni vähän väärin, että ensimmäisessä pitää ottaa toi. Onnäs takaisin toi kiinni. Otetaas tästä kohdin. Tästä aukastaa tämä. Saadaan toi raktori. Ei siellä olekaan lietelan säiliä toi. Otetaan toi raktori tuolta. Toi pois. Tästä me. Täältä ei tää mahdu. Niin vaikee paikka, ei tää mahdu tästä. Mahdu, kun on tää peräkärry edes. Emme saada sitä. Ne on tota. Olikin vaikee paikka, kun peräkärry on tullut edes. Miten ottaa toinen peräkärry, raktori tuolla. Tuolta näin hakee toinen raktori tuolla. Ihmiä on siellä, laitoja. Meillä on tullut aika paljon tavaraa, että periaatteessa. Miten jos tehdään kasvattaa, niin tulee rahaa. Meni kaikki rahat jo siihen peräkäyttöön. Otetaan tää peräkäyttö pois. Tähän vaan pihalle tuodaan ne kamoja. Noin. Noi saavat tuoda noin viljat. Viljataan miten. Joo, ehkä sen sieltä saa nyt sen traktorin pois edestä. Toi rehukärry toi toinen. Miten sitä näyttää nyt? Nyt hän päästi sieltä ulos. Noin. No niin. Nythän se on siellä. Muita. Hetkinen, sano putkinen. Joo, me voitais oikeestaan nyt kun tää on kerran tälleen, niin pannaas toi ovi kiinni. Toi oli kiinni ja aukastaas tästä ovesta tää rehukärryn kohta ja sitten tää toinen ovi aukastaa tästä kohdalla. Onks täältä niinku aukeseeks nää niinku, vai se meni sinne päin? No me säästään noihin koneisiin käsiksi tosta. Joo, täällä on varmaan muita koneita, mulla ei sitten varmaan olekaan täällä. Tää on mulla muitakin koneita, mutta onko tämmösiähän mulla täällä on. Tämmössä rehun tää voi olla tietysti niinku. Mut tota viivät. Mehän ostetaan ilmaa tota niin. Onko vaikka tossa kohdilla päiväsalolle. Täällä oli raktoreet, ne on täällä eteläisellä alueella. Näin, tuolla on koneita. Virtsineriä ja. Nää raktorit vaikka täällä olla. Otetaan nää raktorit, nää kaksi raktorit tästä näin tänne. Otetaan sen peräkärryn, jossa mä saan sieltä. Ai niin, mut yksi asia, me tarvitaan meiltä. Ai, pitäis mitään mulle rahaa. Ai, tuolla on kärry tuolla, tommonen hyvä. Tällä käy, tällä on siis tommonen. Toivottavasti, että tää on tää etelämaatila. Tää sais, oikeestaan mä tarvisin tähän nyt isomman pöydän tällä kohdalla. Tää mahtuu, mä tarvin tehdä, no nyt ite. Millähän mä saan muuten noin molemmat pöydät vietyä. Mä voisin ottaa tietysti silleenkin tämän maissin terän, että mä veisin toisen lavetin päälle. Ai täälläkin on kaksi peräkärryä. No. Mitä ottaa varmaan näin sen? On vaikea näyttää. Joo, pannaas pakilla täältä pois. Voi vaikka tossa.
Tästä mä vois ottaa vaikka ton viljakärrytteli. Näin. No toinen tota... Tälle puimurille on pakko ilmeisesti ostaa tota... Mä varmaan pystyn vaan ajamaan tästä, kun on tota... vastaan tulevaa liikennettä. Täytyy pöytä hankkia tälle. Ja siis se puittaa. Mulla ei ole nyt rahaa. Joo, mä etän vähän sakaa te tonne sivuun. Antaa vaan vähän aikaa siihen. Joo, mitähän mä voisin periaatteessa myydä pois. Noista. Kyntöaurat. Joo, mä myyn kyntöaurat pois, koska niitä mä varmaan käytän noin punaisia. Mä ostan vihreät. No, auta nyt se. Huka se nyt se. Ei mä tullut näitä eväimiä myydä kyllä pois. Vihreät kyntöaurat, sitten leveämmät. No, no nyt punaiset kyntöaurat pois. Nämä. Vesikky 7, no se riittää mulle. Pannaan myyntiin, okei. Okay. Sitten pannaan tota, täältä haetaan tommoset, tommonen, punainen, okei, okay. Joo, no niin, hommahan on hanskas, en ole tietysti voinut viedä, en jaksa, mikäs tän kone, 160 hevosta, onks tää näin iso, mä luulin, että tää on se 75 heppane, mä tarvin tätä, mistä tää saiskin hoitaa noita, tää on näkin nyt, tota kärryä tuolta, pitäisi kärryä sieltä. Ei te tarvi sinne viedä. Mikäs sinne? Moi. Siisti. Mitä tota ajaa se mitään tähän vaan? Tähän vaan. Tähän vaan laittaa. Joo, se vaan tähän. No tuolta antaisiko se olla siinä kiinni? No, no annetaan olla se vielä kiinni. Siinä. Sitten meidän täytyy miettiä, missä meidän ensimmäiset pellot on, mitä meidän pitää mennä puimaan. Tähän olisi kyllä hyvä saada uusi pöytä. Ja voisi samalla käydä ostamassa tähän uuden pöydän, mutta me joudun myymään jotain koneen pois. Saadakseen tähän vähän leveä, ison pöydän. Tuolta tota noin, mennäs tonne toinen päin, jos tää onnistuu. Toivottavasti tässä ei osu tolppaa. Mitään nähdyt, joten ihan arviosta vedin tonne. Otetaan tää maissiteru. Noin. En tiedä, menikö se siinä. Hyvinhän se meni. Noin. Joo, tää menee hyvin. Noin. Ja tota, eestä pois tosta. Mennään katsomaan, löytyisikö sinne tota... Annan tuon ton perä, raktorin tuohon noin. Jättää se sinne. Ja sinne, niin. Siitä täytyis tietysti, mä vois mahdollisuus käydä... Onks sun peräkärryä tää on, mutta on iso. Mä oon se kärryä tietysti. Tällä siirrettyä tonne. No niin tonne. Mä olin itse mä kellon käyntiin. Laito 40 minuuttia V2. Joo, ja sitten mennään tämän. Meitä jos nyt suunnitella sitten, missä meillä ne pellot on, mitä meidän pitää puhuta. Onko meillä mitään peltoja, mitä on meillä? Mitkä seuraavaksi on semmoisia peltoja? Saaks se? Tähän on aika hidasta, no niin. Noin. Tää lähtee niinku viemään. Tästä saadaan koko kuljetus tässä niinku kerralla. Tää on hyvä. Joo, täällä on tämä kärry ja tässä on tämä raktori ja tässä on tämä puimuri ja tuolla on toi lavetta. Mä voitais tehdä niin, että mä... Tää on niin leveä tuolla, että tää on niin kova autoliikenne, että on hankala ajaa, että tästä pelloa, että meitä tarvitaan tämmönen kärry tälle. Tää vaatii ihan rohkomasti, että me saadaan siirrettyä tätä.
Tää vaatii, tääkin vaatii. No, vähemmäs pitäisikö se. Pitäisikö mä olen vähän vähemmäs, niin näen paremmin. Tarkkuutta vaativa siltä, ettei se niin moni liikaa. Olisiko tossa hyvä paikka? Siihen jätetään. Pakilla pois. Sopii toi punainen väri tähän. Hyvin tähän puimuriin. Se on hyvä, kun on kaksi puimuria, niin me päästään vähän nopeammin saadaan tätä puitua, näitä livioja. Iso pello kuitenkin tässä näkyy. Tähän pystyy laitamaan. Tai siitä pitäisi pöydä sellainen kaukana. Noi, hieno homma tästä. No niin, tämähän on tosi hyvä. Mahtuu sitä kääntää tällä. Ai, siististi. Jäi sen verran kauaksi jäi toi pöytä, tai tohon, että mahtuu kääntymään. Ois voinut karahtaa tohon reunaan. Mennään tuo kautta. Sitten mennään tuo. Mennään. Sitten mennään kun mennään. Tästä lähdetään. Tosta noin. Tonne mennään. Mut ei tiedä vielä mihinkä mennään. Jätetään se siihen nyt toistaiseksi. Ja mietitään vähän sen noin. Mitäs koneita me tarvittaisiin. Joo, mitäs meidän pitää ostaa isompi pöytä tuohon keltaiseen pöytä. Se vaatisi kyllä isomman pöydän, mutta me tarvittais myydä jotain siihen sitten. Liviaa myytävää. Mä käyn kattoo oikein inventorista. Katsotaan sitten kattoo että mitäs meillä on. Nää on näin 16 tonnia. Vielä kanolaa varmaan myytiin. Sit saadaan kaikki paras hinta. Onks toi Grainelevatori 2200 on Grainelevatori. Koperit tuot sais kans. Joo, katsotaas kartasta. Koper. Land soppilis tos. Missä se koperi? Ei näe missään koperi. Mikä koperi? Täällä ei oo koperia. Varma soppi on ja Grainelda. En tiedä mikä se koperti sitten on, kun ei täällä oo semmos kartaa. Varma soppi on. Täällä kattoo sitä. Varmsoft Koopertavi TV ei oo. En tiedä missä on, mutta katsotaan sitten tuon Rainelevaattori Varmsoft, niin niitten nelos, niin Rainelevaattori 2012 toi lähempänä toi toinen. Sit sais maissista sieltä enemmän. Ja peruna ja sokerilkka ainoa myymäpaikka. No joo, 2200 Rainelevaattori, katsotaan sieltä. Vierää sinne toi. Liitto. No joo, tämähän on periaatteessa, mä voisin... Tää kulkee 52, onks toi toinen raktori samaan nopeudella? Mä nyt jos tän toinen kulkee samaa nopeutta, mä tän lähden. Ei. On ne saman nopeuksia sieltä maksimin. Mä menin tällä, tää sopii tähän pienempään käyttöön paljon. No isompi raktori muistaakseni ei saatta käydä nyt harmaa. Ei se kiinnikkeet sovi tähän. Tuohon isompaa kärryä se sopisi. Tuo isompi kärry sopii tuolle isommalle raktorille. Otetaan tästä näin viljaa. Viljaa, rypsiä. Tästä me saadaan rypsiä mukaan. R. Ja sitten me otetaan kanoa mukaan. Näin. Näin otetaan kanolaa mukaan tästä. Joo, meidän täytyy miettiä vähän, että mihinkäs me tällä rahalla sitten, mistä, onko meillä viljaa tulos tänne valmistuuko tää rypsi täälläkin, että joudutaanko me kahdella pelloa yhtä aikaa puimaan pohjoisessa etelässä. Kaksi eri tiimiä perustaa, puimuritiimiä. Maissiterallin mukaan, mutta en tiedä mihin se vien sitä lopulta. Vaihdanko senkin? Lähdetään tällä viemään tätä niin sitten tänne. Viedään tonne vilja myyntiin tässä tämä. Tietysti hankala ajaa. Yleensä maantien kautta ajaa peltoja pitkin. Nyt kun me ei sohtuta viljoja, mutta edes niitä kylvettyjä. Niin kai sitä täytyy sitten ajella maantietä pitkin tällä kertaa, kun ei nyt sohteta valmiita viljoja. Aika hiljaa, miten sitä ohi tosta autosta. No niin, viukutetaan.
taas vähän tosta päästä, että mitään vilkkoa edes näy. Miten tää ohitus kallus? Ei, joku lauta, mä törmäsin siihen. Vilkku toimii, mutta ei nähä tää voi. Tää jäi nyt tänne, vetää vähän kauemmaks tonne. No niin, yritetään uusi kerta päästä ohjaa etätäältä ylempään. Yritän päästä ohi tosta autosta, niin voi olla kovautin tohon kulmaan, kun nähden, että se paluu viututus takaisin kaistalle oikeanoppisesti, jos mun näytän liikennesääntöjen mukaan visuaalisesti. Täällä ei ole valojakaan mulla päällä, pannaan valot päälle. Ja valot pois unohtuu. Ei aina muista. Ajaa valoja. Oi. Teet, hei, liikenne syy. Melkein meni. Mitä? Enkö minä pääse kauppaa? Eikö pääse kauppaan? Onko kaupan oven portti? Aukasee! Aukasihan se. Mistä oli lukos? Se oli lukossa. Ovi oli kiinni. Minä onnistua. Onnenä. Tämä on hankala. Vähän sellainen suumi saisi olla tässä näytös, että näet, että tästä ei esimerkiksi tiedä, koska me ollaan tuosta. Näkyyhän se siitä kuvakkeista. Nyt se varmaan voi kippaa, kun on tuo kuvakke. Joo, se kippaa. Tää vähän tänne, kun se tuli valmiiksi. Mistäs me käännetään täällä? Meillä on kattoluukukin tässä, ei tuota varmaan auki saa. Yksi tonnia oli. Mitäs pitäis varmaan viuhuttaa? Mitäs päin me viuhutetaan? En tiedä. En tiedä. Mitäs pitäis varmaan poista viuhutus. Päättähti. Oi helvetti! Liikennemerkki. Tää ei oo puskaa. Uskaa päiten, ei pitäis liikennemerkki kaatu. Ei nyt mitään, ei kukaan huomannu. Täytyy ajaa varmaan täältä. Vähän niinku, onks nää valojakaan enää? En tiedä mikä on. Mä valon päälle. Valon päälle. Vilkut päälle. Tyvillä ajo. Vaarallinen kuskin merkki. Vilkut päälle. Pakko jää tää maatielä nyt, kun toi. Tintin. Pannaan lepoisen. Tän päästä ohi. Minä ohitan sinut, monikottero. Menen ohi. Haluan takaisin tuon romalle kaistolle. Kiitos, ehdi just ennen kuin tuon seuraava. Älä tuu keskellä tietä, punainen. Kaiken maailman kottereet sinun keitä. Itsessään ei ole koskaan vikaa. Näissä puissa. Niinhän se menee. Tullaan myös takaisin kotiin 41 tonnia varakkaampana. Et se olisi saada se pöytä vaihdettua. Vaikka se pöydä. Niin, tässä olisi tiimi kyllä, mutta mä en tiedä sitten, että ajetaanko me samoja peltoja vai eri peltoja eri videoja. Miten mennään? Mä oon siellä kotonakin, että kaksi traktoria periaatteessa. Jos ei nyt myydä traktoreet pois, kun me tarvitaan periaatteessa niitä traktoreita, kaikki traktorit. Ai, siellä on tolppa. Miksi siinä on tommonen tolppa? Ei helkutti, siinä on tommonen tolppa, mä oon siihen. Nythän mä jäin vai ansaa tästä. Ei sen päältä. Mä oon liian oikaisen. Niitä on. Mä tein.
tolppaan, niin mun pitää kentää tuolempaan. Onneksi ehkä autoja ei viime. Jonoo. Eiköhän tää riitä. Jätetään nyt tänne maata. Nyt meillä on hyvä tässä. Ensimmäisen kerran on hyvä täällä, kun meillä on noita peltoja täällä etelässä myös omistuksessa. Se on hyvä asia. Se on paljon helpompi hoitaa täällä, kun meillä on omia peltoja. Joo. Oliko meillä muuten valmiita viljoja missään pelloissa? Tää voisi puima alkaa. Meillähän ei ole. 35 on heinää. Toi on heinää. Mun mielestä ei ole mikään valmis pelto. Alus. Kaikki ainoat valmiit on heinää. Heinäpellot. Voisiko me laittaa nopeutus maksimille? Tosin tää tulee sitten yö, mutta nopeammin, mutta mites me saadaan se tosta? Tämähän on aika, nyt se on 5, no ei se riitä. Pannaan 120 kertaiseen se nopeuden, mutta se ei tiedä, että tulee, ehtiikö se tässä videossa. Menee monta yötä. Tää on hidas peli, tää on siis tosi hidas. Tää menee viikko ennen kuin yksi väli menee tommonen. Viikon kestää. Mutta ei se mitään. No nyt taas sen on mennä siinä nopeutetusti jättinopeutuksella nyt ja yöt ja päivät vuorottelee sitten, mistä me saadaan heinäkoneita. Mä voin oikeastaan kuskaa tää nyt sinne. Kuskaa tää uimuri sinne. Hetkinen. Eiks tää olekaan tää puimuri kasassa tää etuterä? Ei se ollutkaan kasassa. Nyt se vasta kääntyy. Se on niin määrittäin ollut aika leveän näköinen. Nyt saadaan se kapeammaksi. Hyvä homma. Vähän niinku kapeen pitäis ajaa edes maantielle. Ennen vanhaan me oltais oikastu tosta suoraan tonne. Nyt se on mahdollista, kun me ollaan tehty päätös, ettei me ajeta kylvetyä viljapelloa, semmosia jossa on noi taimet. Jos siinä ei ole taimia, sitten mä ajettaisin. Silloin siellä voi ajaa. Silloin kun siinä on taimet, niin mä ajeta. Joku ruiskutuksia voitais tehdä tietysti tommosille. Mehän saatais puolet enemmän tuloja nois, kun ruiskutettais toi rypsipelto. Tarvitaan viittiä, niin se ruiskuttaa, vaikka me ostettiin ekaa kerran. Kun me yleensä ruiskutaan sitten ennen kuin mä kylvän. Silloin ne näkyy ruiskutukset paremmin. Ensiksi ruiskutaan ja sitten vasta kylvä. Semmoinen tapa mulla on ollut. Se on selkeämpi. Niin viljat ilmestyy yllättäen siihen jalan. On nyt tuolla vaikea tietää ihan tarkkaan, että pelkkä täältä ylhäpään näkis mitkä on ruiskutettu, mitkä ei. Se on meitin pelto siinä. Mä kattoo, saatais tähän puimuriyhdistelmään vähän pitempi toi pöytä. 7,6 metrin pöytä olisi aika hyvä nyt olla. Mä 5,5 metriä tässä, niin siinä on 7,60 tulee huomannut, se olisi aika hyvä. Täällähän muuten pitäis kai olla valo päällä. En ole huomannut taas. Pannaas vilkku päälle tuonne. Sinnehän me käytän. Ei tuossa kotoa lähtee aina muista valoja pannaan. Pois päältä, nää on valo päällä, kun ei täs akkuraktorissa tässä kuulu silleen. Oho, siellä on toinen video tullut tossa tuolla valmistumustiin tonne YouTubeen. Mun pitäis oikein laittaa sinne. Tonne yksi video lähtee YouTubeen, viimeinen, eilinen video. Pitää laittaa se tästä nyt koska noin, tää jätää vaikka parkkiin tohon huoltoasemaksi, asemalle se saipaa. Jatketaan sitten matkaa siitä. Päästään huoltoasema. Mahtuuks toi tonne edes? Tiedä. Mahtuuko tää puimari huoltoasemalla? Mahtuuko se tonne alle? Se mahtuu. Pitää polttaa nyt alta. Aika ihme korkee tää on. Huoltoasemat tuohon pihalle. Oikeastaan se ei pääse edes menee sinne, kun se on se toinen poika. Edes kuskilta menee vähäksi aikaa pois. Pois päältä ja menee vaikka
Mikäs täällä? Mikäs landi täällä? Landi. Landi. No joku landi. Landi. Mitä täällä? Mikäs tämä on? Tää kyllä on joku landi-niminen huoltoasema tämmönen. Oh, tää saa käteistä rahaa. Tois saanut. Puhelin. Mitäs puhelin antaa? R. No niin, puhelimen. Mikäs tää? Oho. Mitäs täällä puhelimessa on tommonen? Kyllinkin. Finanssi. Vetsitoppeli. Ots, täällä on ohjeit. Akkikuuta X ja K. Selvä. Maksukohan toi soittaminen jota. En tiedä. Täällä on tämmöset. Mitäs täällä on? Joku. Kanakauppa. Kanava. Mitähän tähän? Hei, mitäs tänne tuodaan? Tässäkin on tämmönen. Hää, niinku täällä on se video vastaanottopaikka, se toinen. Niin joo, kun me perunat kuskataan. Niin se on täällä. Joo joo, täällähän se mä. Voikohan tänne valoja tänne kaupungille? Kierrettää jo sulta siihen. Joo, mä täytyy laittaa toi YouTube-tiedot tosta päälle. Mä pieni tauko. Katsellaan maisemaa siihen kaupunkimaisemaan se aika. Siellä kävelijät kävelee. Tohtajat. No niin, Valle de la Dordognin alueelle sitten on tullutkin yö. Yö ja pimeys. Pannaanpa oma otsalamppu palo päälle, että nähdään vähän täällä, mitäs täällä näyttää olla. Onpa vähän pimeää. Pimeää on, kun ei tämän auton alle jää. Nyt pitäisi mennä tien yli. Tuleeko tässä autoja? Katsotaan. Näkyykö noiden autojen valo kaukaa? Tässä minä äkkiä juostaa tien yli. Tässä pitää olla tieliikenne, tässä kuitenkin on, että
Mikähän päin me lähettäis sit puimaan ensiksi? Kai me joku pohjoiseen mennään. Pohjoiseen päin lähetään. Joo, mennään tänne. Joo, pannaanpa tota vilku päälle. Paremmin. Onks näit kaksi? Ja nyt sieltä tulee auto. Pakko ottaa tää kaukaa. Näkin. Ja sieltäkin tulee auto. Aika lähtee varmaan. Mennään sitten edes hyvä ajelua tänne. Oho. Ostetaan vähän. Me voitais ostaa kauppaan kiinni päivän aikana tuolla. Kauppaan kiinni. Ei kaupassa mitään myydä oikeesti päivällä. Uusia pöytiä. Palataan sitten päivän aikana taas ja hakee uusia pöytiä, kun päivä tulee. Lähdetään tästä. Viemään tätä pöytää kotiin tai varmaan kotiin päin. Kova kuljetus tehdä. Tähän se aamu sarastaa ja me ei voida oikeesti niin. Tää vielä ei varmaan viviä valmiita. Pistää niin kuin sanottu monta päivää valmistua viviä. Me täytyy varmaan kyllä seuraa sitä tilannetta. Rupee joki mennä tämmöisestä tyyliin. Toivottavasti ei romahda silta. Tässä olisi metsää, jota voitais. Tää vähän tuolta kauempaa. Uskaa melkein ajattelin tää kone ohituksessa. Voi kattoo tässä vähän tielläkin, ettei tässä. Mitäs meidän pitää kattoo? Viljan valmistumista. Iistä. Mennään vaan insertistä. Tuolla valmistuu. Meillä on toi 36 ja 42 pellot näistä tummavihreitä. Nää 9 ja 10 ja 11. Voitais tuoda klaasi tänne alas. Voisi näillä laasilla näitä alapeltoja sitten. Ne valmistuu kans. Noin 36-42 ylhäältä ja joka omistuksessa meillä. Ja sitten nää 90-11. Niin no laasihan menee ylös. No tuodaan se keltainen puimuri takaisin tonne alas, mikä me uusitaan siihen vaan ne. Mutta maissiterä sitten. Maissiterä voisi jättää vaikka tonne kaupan pihaan. Joo, tuodaan takaisin tohon, koska ne valmistuu samaan aikaan kuin noin. Me tarvitaan tänne kuitenkin puimuri nyt. Joo, selvä homma. Tää menee pohjoisille pelloille, se on kuitenkin peltoinen. Tää menee puimaan tämän joen pohjoispuolta ja jokialueitten. Tuolla on saha tuolla alhaana. Ja tää sitten tuo Laasipuri, tai tuo siis tuo New Hollandipuri, eteläisiä peltoja. No joi, mitähän me tehdään tässä? No voitais varmaan ajaa täältä vähäksi aikaa tuohon penkalle. Tähän näin, liikenne pääsee ohi menee. Me voidaan ajaa oikasta tossa nyt, kun siinä on toi, kun me ollaan päätetty, että me oikasta. No niin, pannaas valo pois ja vilkku pois päältä ja sitten me hypätään rahtoista ulos täällä. Penkalle ja kävele täältä takaalta ja sitten katsotaan, että ei tuo auto oikealla eikä vasemmalla suunnata, ettei auton alle. Miten ei tuo auto nyt vastaa tänne? Mennään katsomaan, saataisiko me kumistuksia toi pelto, onko me rahaa tarpeeksi enää. Aina onko meidän pitää ostaa näille sitä viljaa. No ei voi mitään, mennään katsomaan, saataisiko me tää pelto omistukseen. Meidän pitää ostaa tätä koneen pöytä siltä ne rahalla. No nyt tuhlataan rahat tähän. 20,000 vaan maksaa. Aika hyvin saatiin. Onks tää toinen pelto tuolla vielä? Tuolempana. Onko? No se 32 pelto. Me ei varmaan pystytä ostamaan sitä. Jos se paljonko se maksaa. En tiedä. Täällä oli koko 20 toinen pelto. No niin, hyvä ostaa nää pellot sitten. Tuolla on. Me voitais ostaa se tietysti sitten myöhemmin, kun me puitu. Jos tää käy nyt niin, että sitten että me ei saarakaan, että rahat ei riitä. Sitten täytyy miettiä asiasta. Tai sitten mennään myymään jotain missä se on? Häh?
Mä näen, täällä ei voi zoomaakaan. Täällä äsken sen näin. Tossahan se. 18 700, ei voi olla totta. Myyrää täältä kaukomyynti nyt. Pakkotilanne. Myyrää se tota se äes pois. Me varmaan halutaan, meillä on kaksi äistä, tommonen ja tommonen isompi. Sittenhän me voidaan tää pienempi myydä pois, me ei tarvita jo panna se myyntiin. Se pienempi, kun me kaksi äistä kerrana. Sitten me saadaan täällä tämä. Kauko soitettiin, että myykää se pois. Noi, saatiin hyvä homma, tääkin pelto meille. No niin, mistä me päästään tuonne tienlaitaan? Juos taas tuonne tienlaitaan, joku vie meitit taas pois. Ei, siisti homma, saadaan tää pelto itselle. Tästä pitäisi olla tie, joku uskakoo tänne. Puskaa on. Mehän voitais tietysti puida nää mennessämme tästä, ettei me mentäskään kotiin vielä. Otettais ne rypsit tässä mennessä, kun se valmistuaahan samaan aikaan nää kotipellot. Kyllä ne tarvitsis tulla tänne enää sinne puimuriin takaisin. Otettais nää pellot tästä. Mut meillä on vaan 3 000 enää rahaa, meidän täytyy taas mennä myymään viljaa. Se on pakko. Eihän sieltä autoja tuu, kun mennään tien yli. Ei ne. Äkkiä mennään juostaan yli tiedettä. Ei jää auton alle. Juoksu jalkaa autoja, ei suoma. Nää autoja ei tänäkään huoma. Nää on ihan semmosia, nää on päälle. No niin, mitäs me tehdään tohon, kun meitä olisi päästä takaisin. No, okei, pakittaa tästä. Tässä ei ole mitään tolppia tällä puolella, hyvä homma. Mennään tonne. Tässä on vähän kävelytiedä, että jotain mikä oli jo tuolla. Mites me päästään toi puimuri saadaan? Joo, se onkin vaikeaa. Tonne. Ei tää ketään tuu. Ei tuu. Joo, se on hyvä. Mennään tästä yli. Ei tässä mitään ojaa kaikkea. Ei. Laitetaan tähän penkalle tää. Tässä on tää paikka. Saanko sen tästä pois sen? Joo, tämähän on hyvin homma. Hyvin homma onnistu. Punainen pieni. Näin täältä hoituu. Tää talousaikani. Mä peräkärryn hakee lisää varmaan ohraa myytävä. Mä näet taas mitään tästä, täytyy katsoa tää päin tästä. Pystyy suuntaa paremmin tän kanssa, nyt se ottaa sen. No niin, panas sitten toi. No niin, miten se menee sitten tota noin päin. Pystyy varmaan vinottaankin tästä nyt lähtemään puimaan. Lähtee vaikka tosta kohdin sitten. Pannaan. No, aukastaan nyt noin valmiiksi, kun sitten kaukes kiireeseen ei ehdi aukaisin. Sinne vaihdetaan vettähän, sinne voi mennä, jos sataa. Pannaan nyt kiinni vielä, jos tulee vettä. Vesisade ei tule ajatelleen sitä. Voi oikeastaan sitten vasta kun aletaan puimaan. Kyllä me sitten huomataan, että ei toi. Jätetään se siihen se kone. Tarvittaa sitten oikeesti. Me tultiin viljaa, otetaan sitä ohraa tällä kertaa. Me tarvitaan lisää rahaa, kun me tarvittiin pöytää. Ai, oikeastaan. Mutta R ja otetaan ohraa, kun siitä saa hyvä tulos. Meneekö? Joo, minusta sitten näin hyvä tulee. Mahtuuko? Just mahtuu. Pimeä tulos jo.
No tonne puimuri. Ai taas tää puimuri tonne ennen kyllä tulee. Kaupan pihaa. Oho, tommos on muuten oikeesti, niin mennä tosta. Älä autot tuupa nyt. Tästä heinikon kautta. Saadaan tää kyllä tänne kaupan pihaa tää puimuri. Saa sitten huomenna katsella, että mitä siitä, että mitä me myydään tästä toinen, minkälaisia on. Myydäänkö maissiterä tuossa pois? Vai isonnetaanko maissipöytää vai mitä tehdään? No tää vaikka tähän parkkiin. Pimenee ilta jo. Ilta pimenee toi ja tonne. Mikäs tää? Ei ollut se palo. Tässä on viljat. Lähetään tän kanssa liikenteeseen, pimeeseen ajelmaan. Pimeä kuljetus, niin pitää ajaa valopaikka. Tänne päin korvataan. Tää näe, kyllä toivotaan, että auto joutu. Tää ei näkään auton valoja näkynyt tulevan. Pimeessä, niin kuin esimerkiksi tuolla kautta tässäkin ajaa sitten tässä. Aika jännän näköistä tämä pimeessä ajaa. Ei tämä nyt pimeeltä. Tässä on melkein helpompi ajaa tälleen. Pyörii vielä toi video tuolla YouTubessa, niin katkaista tuo lataus. Ai ai, kun on niin pitkä johto, että menee ihan lähtenyt irti. Missä se oikein on? Niin, joten laittaa tää vielä tästä näin. Niin, pääsee. Juuri ilmestyy 539 Oulun Massikan tutkimusretket 4 osa tänne YouTubeen. Tälleen. Tämän jälkeen, tämän osan jälkeen tulee sitten tämä video, mitä nyt kuvaan. Sinne pannaan se siihen. Mä oon tuo Oulun tuo lataus vähäksi aikaa poikki tuolta YouTubesta tuonne. Laitetaan tolleen sinne. Laitetaan tuolta pois ja... Joo, pannaan se tuolta vähäksi aikaa pois. Pannaan vähäksi aikaa katki tuo YouTuben yhteyden. Tai tuo nettiyhteydet sinne toiselle tietokoneelle. Kun ei nyt ole ajankohtaista lataila. Sitä vaan se. Nyt voidaan keskittyä tähän sitten ja palataan sitten siihen. Musta on keskellä tietä. Hyvä, ettei autoja tullut vastaan, niin se jumittaa. En olisi päässyt ohi, kun mä oon taas törmätty. Aika hyvä, kun ei tullut yhtä autoa sinä aikana, kun oltiin toisella koneella. Joo, missä näitä. Tästä näin niin näkyy tämä. Tää on aika jännä ajaa pimeässä. Mä en edes aja näin, mutta mä en nyt voi viljapeltoja läpikään ajaa, kun noin ajaa ihan puskassa, kun tää leveä tää peräkäytä. Ei nyt ihan tehdä, mutta tasainen täältä OIR-reunoista, niin kuin jossain mapeissa. Tässä voi ajaa kaikkia leivoissa ajaa. Aika huonot valokkoit on kauemmas näin. Siellä on kierto. Nyt hei, hyvä kun katsoin liikennemerkin. Kiertoympyrän liike. Siellähän se liikenne vieläkös toi on tossa ojassa, eikö siellä alhaana. Täytyy varmaan vetää tää C vähän kauemmaksi siellä. Siellä vähän kauemmaksi tämä, että mä näen tän. Ja, mut nyt on yksi ongelma. Tää portti ei oo varmasti auki. Se portti on taas kiinni, kun tää on yöllä. Yöllä tää on öisin kiinni tää portti. Tänne ei pääse tähän aikaan vuorokaudesta. Aukeako se itsestään, jos mä tässä odotan? Tää on kuitenkin aika... Aukeseeko se ton portin kohta itsestään, kun... Joo, aukasi itsestään 6 aikaa. Kiitos! Just oikein se aika aukasit sen portin. Tosi siisti homma, justiin tarvinkin portin auki.
en mikään hytti ottaa, vaan tästä. Noin. Noin saatiin toi portti auki ja nyt lähdetään sitten tästä eteenpäin. Otetaan tää puolet kaaret ympäri ja käännän tuosta noin ja mennään tuosta ulos. Ja se olekaan mitään rakennuksia. Toi katto ja länsi. Pitäis tässä kun menee tonne, niin pitäis tässä viuhuttaa, kun menee tähän näin. Viuhutetaan nyt. Eikä taas ei ole, että liikennemerkki mentää hyvin. Sitten taas kun mennään pois. Siinä se keskellä ei voi mennä edes potkimaan sitä, laittaisi takaisin kiinni. Niin, pannaan se. Ai. Niin, mennään sitten. Meillä on 24 tonnia rahaa. Joo. Noin ohitus, vilkutukset ohi. Ai saa, ei. Ei, perkele! Ei viljapeltoo! Mikä tää meni, vittu? En näe mitään! Siellä on puskas! Puskassa kone! Sehän lähti lapasesta! Älkää tulkautu tänne nyt! Olis pitänyt vaan ajella täältä ylhäpäin! Sehän lähti lapasesta, se viljapelto oli vahinko, että se ei ollut tarkoituksella laita. Tarkoituksella jätä viljapeltoa. Eikö me omistettu sitä? Ei oo Seiska meidän peltoa, ei oo meidän ongelma. Ei ollut meidän peltoja. Ei oo nyt omia peltoihin ainakin. Lähti lapasesta tuo. Tuo kannattaa vilkkuja pitää päällä noin vaarallinen kuski. Mä lähti. Se vaan lähti, ei se ole mitään. Otetaan noin vilkut pois tuossa. Mistä me saan pois? Otetaan. Voi vielä kun mulla vilkuttaa, vielä kun mä vilkutan, no kohta me niin mennään sitten ohi kun me vilkutetaan. Tää on ihan sieltä, ja nyt se tulee auto vasta just kun mun piti mennä ohi. Miten tää on enää auto, ei itse mitä mulla, pääsikö just tämmönen mutkittaa, on vaikea ohittaa tänne perästä. Ja on pian siinä, ja menen tästä takaisin. Kyllä oli aika taistelu päästä tänne pääsemiseen. Ei tää oo tiellä niin helppoa, kun tuolla itse maastossa, missä aikaisemmin ajoin. Voi ajaa. Sitten voi ajaa oikasta, kun on sänki pelloin voi ajaa. Sitten kun viljelta puitu, niin sitä voi oikasta. Oikasin! Heti kun on mahdollisuus heinäpeltoja pitkin oikasta. Mutta tuolle en oikasta. Viljapelloa oikasta. Nyt tultiin takaisin pää toiselle maatilalle. Tää on tänne osasta näitten osasta. Täällä. Vilkku pois, valo pois. Ja se, että laitetaan tänne. Mitäs me sitten täällä? Onks meillä missä Inter? Ei oo vielä viljat valmistunut missään pelloissa. No 36, 42 ja 32 ja 31 on nyt meidän ja 9 ja 10 11 meidän. 1 ja 5 ja 23 ja 22 ja 48 valmistuu sitten kanssa. Mitäs me tehdään tän kanssa? No vaikka tohon se seinustalle toi naissitelä. Se saa vaikka tossa. Me varmaan sitä, me varmaan vaihdetaan se jossain vaiheessa. Tai sitten mä myyn sen pois. Tai no. Mä voin sitten kun mä tuun hakee tän toi telän, niin mä voin sittenkin sen tietysti. No joo, kun mä tonne. Mitäs se nyt sieltä juttaa? Tää täytyy vähän kääntää tätä, että mä saan sen toisen pöydän sitten. Noin. Se siitä tonne. Sitten me täytyy ottaa varmaan se tuolla. Auringon kukkaa täällä ainakin on, niin sit me joudutaan maissitelää puimaan. No niin, se tosta. Vah, on tää maissiakin.
Niin, kun näistä tätä näin myytiin tää pöytä, niin saadaan tästäkin jotain rahaa. Ja nyt soi ensimmäinen tunti on valmis. Siihen pannaan, pannaan siihen puoli tuntia lisäaikaa vielä. 90 minuuttia on meille ihan optimaalisesti voidaan tehdä. Sellainen video voi olla, että enemmänkin voitaisiin tehdä, mutta ei tehdä nyt sitten. Annaan toi tuohon aika tämän tähän. Näin. Vähän pois tosta edestä. No niin, siitä mennään tänne. Pannaan tuo myyntiin. Siitä saadaan 19 000 lisärahaa. Meille taas siinä joku. Sitten me saadaan ostaa pöytä B. Me ostetaan täältä modipöytä siihen. Modi tommonen laasin modipöytä. Ne on vähän halvempia kuin noi. Nää on vähän se 38 000. Tosta sais kyllä tommosenkin. Tää puimuri on niin pieni, ettei se taida. Tämmönen 97. Melkein vois. Tollaan, kyllä mä melkein, ai, minkähän se otti? Ei me voi ottaa kuin ton, koska me on rahaa enempää. Se vaan nappasi sen siitä, mutta eihän se mitään, sitähän me oikeastaan oltiin ostamassakin. Se niin herkästi ottaa toi nykyään tuon mobiiliin, että nappaa vaan piu, se meni ottamaan tän pöydän. Ei se mitään. No toi se olisi ollut rahaakaan, mutta saadaan vähän leveämpi pöydä tuolla. Siitä. Tällä pystyy paremmin suuntaan. Noin. Ai aiku siistimpi näkö. Nyt on kunnon pöydä tähän puipuun. Sopiva. Pannaas toi. Toisaalta toi maissiterä mekin olla täällä. Se on aika kapea, kun sinne vielä puhamme sinne vaan. Myy pois. Mä olin tietysti vaikka myydä vaikka heti pois sen. Vaikka hetikin myisin pois. Mä varmaan sillä terällä. Toisaalta sitten taas nostaa sitten uudelleen. Tuon noin tosta noin G ja tosta. Mähän voin tietysti myydä sen nyt pois, kun on puimuri täällä. Mä saan sitten myytyä, sitten ei se mulle puimuri. No noinpaan tän. Nyt tästä on aika kapea. Muistaakseni tän 4 000 metriä. Tää Nyhollandin tää maissipöytä. Mähän voin kattoo tosta nyt, kun mulla on tää B:stä. Katsotaan minkälainen tää on, että se on maissipöytänä. Tää on toi. Eiku se on 4,2 metriä vaan. Se, ei, on se 4,5 metriä. Seuraava malli, jos seuraava tommonen, jos toi olisi 9 metriä, niin se on kyllä vähän liian leveä tässä. Siellä oli Akrosilla oli aika hyvä pöytä. No täällä Akrosin pöytä. Tämmönen, tommonen voisi olla siihenkin sopiva. 5,7 metriä. 1,5 metriä. Mut ei meillä ole rahaa tuohon. Myydään tää pois, meillä on vähän rahaa, niin saadaan vähän rahaa tehdä. Vivian siemen, nyt Vivian oli kyllä. Mennään toi tosta myyntiin. Toi pois, ettei se mene. R. 16 800, ei riitä. 13 000 tarvittaisi. No ei mene nyt sitä ostaa. Tietysti olisi ollut, mutta niin varmaan ostetaan. Haetaan joskus sitten, kun tarvitaan maissipöytä. Tiedetään sitten, että ostetaanko laasia vai tähän vai mitkä ostetaan. Sitten. En tiedä, päästäänkö me tässä uimaan vielä tässä videolla, kun nyt on niin pimeä taas, ettei näe mitään. Onkos tullut mitään iistä? Ei oo yhtään vielä. Kaikki on 36 tumma siis. Ehkä sitten on niin pimeäksi menee taas. Joo. Mitähän? Niin taitaa tietysti voitais viedä tää kone tonne. Saadaan tähän valot. Pannaan vilku päälle tonne noin tonne. Kärryskin on vilku päällä siellä. Niin tonne vilku. Menee sitä yhtään keitään niin kauemmaksi. Ei me. Joo. Tehdään niin. Viedään tää tosta vähän oikastaa tästä nurmikolloista. Viuhutetaan tonne päin ja nyt käännetään. Tää tonne niitä rypsipeltoja, mitä ostettiin. Näin joo. Siitä lähettiin. Viuhutuopana pois.
merkki, ei ole vittyt ajata kaupungin päättymismerkki. Tähän ei kauhean kovaa kulje 22 lisää vai tämän nopeuskunnassa. Joo. Puoli yö on sitten. Paljon meillä on niinku peliä tässä aikaa. 25 minuuttia vielä jatkuu video. Joo. Seuraavassa käännetään tohon suuntaan. Seuraavassa kurvissa. Yhtään näe, missä se käännös on. Kaukana voi. Näähän mä tuossa pikkukartalta. Ajatellutkaan, että mähän näen tuossa pikkukartalta. Kohtahan se tulee tuon liikennemerkin takana. Tuolla on se merkkikin. Stop-merkki lukee siinä. Periaatteessa tohon pitää varmaan pysäyttää. Onko tuossa joku suora tie tonne? Jyrkänteestä alas. Meillä on vilkku päällä ihan oikein. Kääntyä tästä tähän, autokin tulee takaa joku autokotter. Vilkku pois. Hyvä kuljetus. Meillä on nyt vaikka tän kanssa, me pystytään, että aika valossa tää, niinku täät eteenpäin, jännän näköinen valo tässä. Nähdään tosta pikkukartasta, että missä se koti on. Mennään tästä tälleen. Lehmät tai siellä on lantaa manureja ihan täynnä. Jos täytyy nostaa oikeastaan semmonen kasvihuone itsellemme sinne. Paljonkohan semmonen maksas, että saatais tuot manureja kulutettua. Tässä ei ollut vielä se kääntynyt. Tuolempana vasta. Tuosta vasta alkaa talon piha. Hyvä alue alkaa kohta. Mitä piekkukartien mukaan ei kaikki alkaa. Ei tiedä tuosta näin, että missä tää on tommonen. Sieltä tulee auto vastaan, tuossa on rakennuksia reunoja. Lippa tuossa, tommonen lippa tuossa kuivallis, mutta on tommonen. Pannaanpa se vilkku vasemmalle. Tuolkaa tulee suua. Se tuottaa varmaan se tonne korkean. Tästä tota menis mä ohi. Tää mukaan tosta kun meni käännyt. Itsi, ei se siitokkaa. Mistä mä käännyt? Tuolempaa. Ei tää oo tässä. Tässä on ongelma. On se vielä tuolempaa, on se vielä siellä. Tää se kääntää väärästä suunnasta. Väärästä kohdasta. Tästä käännetään. Mennään mennä vähän ongelmia kääntymisen kanssa. Joo, tää on ihan hyvä homma. Päästiin lopulta takaisin tänne. Lopulta ja tähän. Otetaan täältä ympäri. Mennään sitten taas puimaa tällä. Niin, täältä jotain ympäri. Tähän näin. Siihen jätetään valot pois. Tuo maatila alkaa. Mennään alas, mutta tässä sitten varmaan niin tässä on kyllä aikaa vielä peliä, videolla on aikaa vielä 20 minuuttia tätä. Voitais ottaa taas viljaa hakeita, mennään vielä taas viemään. Päivä tuli, niin voidaan lähteä viljaa viemään taas. Koska noin, nyt otetaan vaikka, viedään vaikka vehnää tällä kertaa. Vihennät tällä kertaa varastosta. Ne, mun mielestä onkohan ne samat viljat kuin tuolla siellä toisessa. Mä otan täältä viljaa. En mä mahdu kääntyä tässä nahras paikka. Mutta on. Siis jos mä otan täältä viljaa, niin väheneekö se siellä pohjoisessa sitten? Täällä. Onko noin tyhjentynyt samalla aikaa? Tuolta. On ne hävinnyt. Täällä ei ole enää mitään. Nyt samaan kun otin tuolta toisesta puolesta viljat, niin samaan nää katos täältä. Tänne juttu. Tää ei tätä kuormaa kautta tuolta vaan viljat. Tänne kippaa ja sieltä ottaa viljoja sitten. Ja vie sieltä. Tää on jännä.
Mitä mä tuolla tekis? Lantaahan sillä olisi kuormaa tietysti. Se on täällä mitä. Joo, noin niin. Ai niin muuten, tässä tuli muuten mieleen, että mähän joudun täältä, mutta nyt täytyykin lähteä viemään tää peräkärry tänne puimurin viereen. Siellähän tarvii peräkärryä. Valo päälle ja liukku tonne päin, ettei ole täydestä viemään peräkärry sinne. Nyt ei voi oikaista peltojen kautta, ainakaan nyt ei voi oikaista. Joo, lähdetään sitten. Mitähän tästäkin taas tulee vajaa tälleen. Tämmönen hurjastelija, 40 kaahaa täällä mutkassa, niin tää on mutkainen tie. Tää on täältä kustissa ja täältä autoja vastaan. Ei, se on tiukka paikka. Niin, se kaahataan, tää kulkee 60 tää traktori. Niin kovaa tää traktori. Nappi lauras, 60 ajetaan toi auto. Saadaan heittämään tosta vaikka ohi päästä. Mitä ei aikaa viuta? Ei hitsi! Ei jarruta! Niin, ei tässä ole vilkuttelemaan. Niin. No, pikkusen matka, pikkusen vilisee vaan silmismaisema. Tää vilkku päälle, tää on käynyt täällä. Joo, siinähän saa olla se. Joo, valo pois, ei valo pois. Se saa jää siihen, noin kiitos, päästiin perille. Sitten lähdetään seuraavalle. Tämä vienti on sitten seuraava. Tapahtumarikasta, ainakin kahden puimurin tekee, niin tapahtumarikasta on tapahtumarikasta nyt. Peli, sitten lähdetään tätä viemään. Tästä on niin valo päälle ja vilkku päälle. Ja siellä katsotaan taas eteen, koska mitä näitä katsotaan. Torma, tää ties missä pusikos on vaan niin viime kerran. Voi tässäkin kolari tulla täysillä, vedetään nappilauresti. Tässäkin voi olla, tässäkin on ihan tarpeeksi vaan tätä hommaa vierestä vedetään. Niin, tuosta vierestä. On enemmän varmaan, että maatiala ajoo, kun ei voi viljopeuvois ajaa. Voishan siellä ajaa, ei siinä mitään jälkiä tulisi, mutta ei ajeta. Oikeesti kaeta. Ei sitä ole oikeastikaan viljopeuvois voi ajaa, jos siellä on viljat. Sitten kun siellä on sänki, niin sitten siinä voi ajaa. Jos on puitu. Ajaa ennen kylvän, uuden kylvän, ennen uuden kylvän, siis ennen kuin se uusi pelto on sinne kasvanut, niin se voi ajaa. Vaikka se olisi kylvetty. Joo. Näin oli huomenna sitten varmistunut 17 pelit ilmestyy ja ostan sen niin kuin sanottu Steamista. En tiedä miten se modit toimii Steamin kanssa, koska ollut Steamissa varmistunut 17. Ostan myöskin DVD-levykkeenä jossain vaiheessa, ehkä ensi kuussa. Katson sitten, että ostan varmuuden vuoksi DVD-levykkeenkin, jos ei se Steamin kautta toimitkaan sitten. Toivotulla tavalla. Nyt ei oikein mahdollisuutta vielä ostaa sitä. Pitäisikö tästä vilkuttaa tonne päin? En tiedä, se oikeastaan pitäisi varmaan alkuun vilkuttaa tonne päin ja sit vilkuttaa vasta tonne päin, että ne edes pois. 18 kello. Älä vaan jätä mua nyt tänne. Tulee kiire, koska tämähän on meidän portti kiinni. Mitä se portti menee kiinni? Sitten se menee. Sitten jää rakkoi tänne. Täältä. Ei helvetti! En minä halua sitä. Missä se mun kone on tämä? Yhtäkkiä häipy. Naps vaan kun hävisin siitä. Painoin väärät nappua. Niinpä.
mä haluan ulos ennen kuin tota, meneekö se 8 kiinni. Älä mene kiinni, älä nyt mene kiinni, kun mä oon sekoillut tässä. Et mene vielä kiinni, et mene vielä. Laske mut, minä haluan tästä pois. Ei justiis, meneekö se 8 kiinni, katsotaan. Meneekö se 8 aikaa kiinni toi porttila 19. Nyt, ei mennyt 8 aikaa kiinni, taitaa mennä 9 aikaa kiinni. Ei mennyt, huh. 9 menee varmaan kiinni. Voin mä kattoo. Tässä jäädä kattelee, ennenkö 9 kiinni. Pamahtaako 6 aikaa, se ainakin aukasi, mutta aukasi, meneekö se 9 kiinni. Kohta se nähdään, pamahtaako nyt kiinni. 10 sekunnin päästä. Minuutin tarkoitin. Nyt, menee 9 kiinni. Ei se paljon ollut, paljon tullutkin kiinni. Sen ei jaksa noitakaan paikalla. Pilkkuja. Pilkkuja. Kaikki tää. Noin, en mä jaksa täällä ketään. Meni liikennemerkistä. Merkistä yli. No niin, pannaan se vilku tänne katolle, kun ajellaan täällä. Täysillä ajetaan taas. Meillä on 37 000 rahaa. Aika pimeä tuli. Aika pimeä on. Enää mitään. On mustaa. Kyllä on pimeä. Siellä on autonvaloja edessä näkyy. Siellä ei näe mitään. En kyllä aja pytissä kyllä nyt. En näe mitään. No se ajaa pytis. Ehkä täällä on helpompi ajaa. Mitäs tosta pääsee ohi pimeä? Tää tulee jyrämies tulee. Mitäs tää näyttää? Vähän vaikea paikka. Mitähän tässä tapahtuu? Tää on mutka, mä en näe kyllä mitään. Pannaan vilkku päälle. Mä haluan ohi. Ei tää... Tulee kautta ja ei sieltä tää tule. Jos tulee, niin siis tulee. Niin, menen ohi. Toi vilkku toiseen suuntaan rinnalloissa. Ei tuu. Pääsin ohi. Ihme. Pimeä on. Täällä on, ei oo kaukovaloja tässä traktorissa. Ei joku lähivalot. Pakkivalot. Taakkeolliset. Jännä, mistä mä sain rahaa, tai niin lehmistä, maidosta varmaan, 12 tonnia, tai mistä sitten rahaa tuli, puolen näytä rahasta. Kuus pitkä, siinä on mun tota noin, niin tässä pannaan vilkku päälle, mennään kotipihaa, pannaan sieltä. Tänään ei antaa tolppaa. Vilkku piti panna päälle, ei se sitten pannus. Meillä on taas rahaa. Rahaa millä mällään. Ei tota nappulaa. Milläs me saadaan insertit saadaan vilkkuun? No niin, sitten vaan pois. Pimeä jo. Aika pimeä jo. Täällä on pimeä. Pimeä. Ai niin, mutta onhan meillä taas lamppu. Lamppunen. Mä muistan, että tuossa lamppu on ollenkaan, se on tuossa lamppu. Tuossa lamppu on kyllä kätevä. Mitäs täällä on? Täällä olisi lannoitteita ja sitten täällä on tämmönen kaappi. Saako kaapin ovi auki ja tuski? Tuossa on joku, onks toi Migi? Ja lukeekin Mikmak, big iso Mikmak. Kolme, minkäs näköinen se on tästä? Tuommoinen mittari. Tuo kasvaa voi kukka läpi betonin. Täältä. Mennään täältä polttoainettaankin takaa. Täällä on jotain. Mitäs täällä hylly? Sen on koskaan kattanut. Tuolla on tunkkeja, harja, jakkara. Tuollaisia työkalupakkeja. 3 kappaletta. Joku jättänyt. Ai, minun hanskani! Ne ovat minun hanskat! Tuollaiset hanskani mä käytän. Hanskat on samanlaiset. Mitäs täällä on? Mitäs tuossa alhaana on? Lisää 5 työkalupakkeja. 5 ainakin. Joku paperiarkki. Mitäs mulla täällä on? Mitäs minulla täällä? Täytyy minulla on se hanskakin. Tuossa on paperiarkki, tuossa on työpenkki. Täällä on kaikenlaisia. Mitäs avaimia siellä on? Ei saaketti kun täällä liikkuu. Ahaa, tommosia avaimia. Siellä on lenkkiavaimia, 2 samanlaista sarjaa. Vasaroit siellä on, sitten siellä on putkitonkia, siellä on tommonen mitta, semmonen, millä mitataan tommosia. Sitten siellä on lukkopihirit, siinä on sitten tommosia. Meisseleitä on pitkä rivi. Kaikenlaista on. Ja tossa on vielä tommonen ruuvipuristinkin.
Siinäkin on harja, siinä on iso kompressori. Siinä on tommonen siitohaarukko, että saa noita kuormalavoja siirrellä. Tällainen haarukka kärry, siinä on meidän häkeitä. Siinä on kylvökone, siinä on ruisku ja sitten siinä on tuo lannote. Lannotejuttu ja tuossa on maissi ja sokerijuurikkaan kylvökone. Ja sitten täällä on etupaino ja en olisi huomannut, että täällä on etupaino. Ja nyt vasta huomasin, että tässä on kaksi etupainoa jäänyt tähän reunaan. Ja tullut käytettyä näitä, ehkä se 1600 kiloinen ja 700 kiloinen. Ehkä se kannattaisi panna raktoriin, niin ne nokka olisi siellä ojassa. Mikäs tää on? Tässä on joku juttu. Mikähän tää on? Ei sanakaan, siinä on joku... En tiedä, se on joku vesilaitos. Tässä mulla täällä on peräkärry, näkyy vielä olevan täällä. Joo, jokohan se rypsi on tohta tullut, ei oo vieläkään tullut. Ja paljonko on aikaa vielä tätä peliä, videoa? 8 minuuttia, vielä ehtis tulla, jos tulis. Iista katsotaan taas, ei oo vieläkään valmistuneet. Ei oo. Tää niinku sanottu, ne kestää tosi kauan. Meillä on varmaan 3 yötä jo odotettu, koska nää valmistuu nää rypsit. Tässä Valle de la Dordognes, nää valmistumisajat on tosi pitkiä. Tiedä riittääkö 3 yötä tätä odotellessa tätä. Eikä niitä seuraavassa videossa sitten päästä. Sen tässä sitten välillä niitä pelaa tätä. En tiedä pelaanko. On niin paljon nyt. Ai niin, siitä tuli mieleen, että varmisin muuten 15. Nyt kun tässä odotellaan tätä ajankulua. Mennään tuohon pellon laitaa katsomaan. Tähän pellon laitaa katsomaan. Tässä ollaan. Siis seisotaan tässä just vaikka se valmistus. Jossain vaiheessa. Niin, no tässä on... Tänään tästä videosta alkaa tämä minun uusi uudistettu työlistani, jossa on niinku maanantai 24.10. videosta 540, eli tässä Valle de la Dordognes alkaa uudistettu työlista. Olen uudistanut tätä silleen, että tässä on niinku maanantaisin varmiinsin muuten 15 koldipelejä videoita teen. Tiistaisin teen varmiinsin muuten 17 pelistä videoita. Sitten keskiviikkona teen Minecraftista videoita ja massikka kuvaa luontoa videot. Torstaina tulee sitten tämmösiä muita pelejä. Semmoisia muita pelejä, arvontapelejä ja sitten harkinnan kautta tulee. Ja torstaina tulee siis arvontapelejä ja sitten muistaakseni, joo, arvontapelit. Ja sitten tulee tämmönen uusi tämmönen sarja harkintapelejä ja sitten uusi tämmönen sarja alkaa peleistä. Siis harkinta semmoisia uusia pelejä, tai ei koskaan ennen ole tehnyt videoita, niin on torstaisin sitten tulee semmoisia yksi kappale aina joka torstai tulee semmoinen uusi video semmoisesta pelistä, että en ole koskaan pelannut aiemmin. Ja sitten ne pelit sen jälkeen siirtyvät tuonne lauantain harkintalohkoon. Ja sitten perjantaisin tulee varmasti 15 kordista videoita, 2 kappaletta, ja sitten perjantaisin, siis ne koldipelivideot, lauantaisin tulee varmaan 17 modista modivideoita, sekä lauantaina tulee myös tämmöisiä harkintapelivideoita. Ja sitten sunnuntaisin tulee sitten Steam ja Battle-peliistä 2 videota, niistä, niitä pelejä on 6 muistaakseni, 2 aina 3 viikon kiertona. Ja sitten myöskin sunnuntaina tulee tutkimusmatka ja tutkimusretkivideot. Ja tässä on tämmöinen kierto sitten, mitä tulee. Ja noita varmiinsijoita 15 koldista ja 17 varmiinsijoita. Ja Minecraftit on tämmöisiä minun suosituimpia varmaan videoita näistä niin kuin silleen pelivideoissa. Ja sitten on täitä muiden pelien päivät. On nämä torstai ja lauantaista osa ja sitten sunnuntaina näitä muita pelejä, mitä tulee. Niin sitten saadaan vähän niin kuin monipuolistettua tämä pelivideotarjonta. Nämä torstaina ja perjantai, lauantai ja sunnuntai peleissä, niissä on sitä vaihtuvuutta sitten, että ne kiertää ne pelit sitten siellä semmoista kiertoa, tai sitten harkinnalla valitsen niitä peliä tai arvon sitten niitä pelejä niihin.
ja niihin videoihin. Sitten siellä on siis useampia pelejä, saattaa olla nykyään jo 50 erilaista peliä tässä, mistä sitten tulen tekemään videoita, että aika paljon on erilaisia vaihtoehtoja pelejä, mutta peruspelit on varmin se on 15 Cordiova, varmin 17 Minecraft on mun kolme varmaan tärkein peliä, mistä suurin osa katsojia katsovat näitä, mutta omat katsojansa löytyy näille muillekin peliä sitten, vaikka ei niin paljon kuin näissä pääpeleissä. Mutta hyvä kuitenkin, että on monipuolinen tarjonta, itsellekin monipuolisuus takaa sen, että mielenkiinto videoiden tekijän säilyy, kun on aina vaihtelua sitten viikon aikana, ettei ole vain yhtä ja samaa peliä koko viikkoa, ei sitä jaksaisi pidemmän päälle. Alkaisi tuntua puulta se tekeminen videoita, mutta näin pystyy sitten nämä varmistuneet 15 peleistäkin videoita tekemään. Motivaatio pysyy näissä, kun on kaikkea muuta vaihtelua. 4 minuuttia aikaa ja viljaa ei näy kypsymässä. Onko vilja tullut pohjoiseen? Ei ole tullut pohjoiseen, eikä etelään, eikä itään, eikä länteen. Mennään katselemaan, mitä meidän muuta täällä on. Täällä on tää kone. Niin, tässähän tulikin muuten mieleen, että mehän voitaisiin... No ei, mä sitä takaisin siihen halua enää. Meillähän on täällä sen manuuri. Mutta me tarvittaisiin manuurille joku paikka. Pystyisiköhän päivä alkaa sarastaa taas. Pystyisiköhän me laittaa mihinkään sitä. Täällä olisi heinäpeltoa tietysti laittaa. Emme kauhean kauaksi. Voisikohan tähän mikään lähistöllä. Tässä on näitä rehupaikkoja. Rehupaikka tässä näin. Että voisikohan tähän tietysti sen... Tähän ihan vielä. Tässä on joku pusikko kyllä. Että pystyisiköhän tähän pusikkoon tekemään semmoisen kasvihuoneen. Tuon päälle. Saisikohan tuon pusikon päälle? Ei olisi pitkä matka manureen rahaa siihen. Siinä olisi sopiva semmoinen pusikko. Kokeillaan. Onko meidän rahaa meinaan siihen edes? Siihen kasvihuoneeseen. Onko se kasvihuone näissä? On täällä. On 25 000. Otetaanko me salaattia vai tomaattia? Meillähän on sitten tietysti modeissa toisenlaisia kasvia. Salaattia vai tomaattia? Yleensä mä otetaan tomaatti ensiksi. Otetaan tomaatti kasvihuone, joo, tähän. Saako sen tohon, missä se on, tossa? Tohon, kyllä se nyt näyttäisi siihen mahdollisuus. No, ei se anna sitä taas. Otetaan tosta noin kohta. Onneksi tässä ei vaan ole aurea. No, perkulle, kun ei mennyt saada suoraksi. Tähän jo. Mikä toi on tossa toi luiska? Nyt varmaan tähän voisi laittaa. Siellä mahtuu sitten kävelee tonne. Vai onko se aita tuolta? Pääseekö se? Ei me tarvitse varmaan sieltä ylös mennäkään sieltä. Mä nyt tosta on aika saa aika läheä tossa varmaan. Pannaan siihen, ei se antanut. Nyt se antoi. Joo. Siin se nyt on. Koko komeus. Kasvihuone. Rakennettuna siihen. Siihen tästä tohon sitten me ei varmaan päästä nyt tonne. Ei me mahdota menee tonne. Tää on nyt ihan tossa kiinni. Tohon tuli rakennettua. Päästään me hyppäämään tästä ylös. Tässä on joku luiska. Joo, tuo tulee pusikostua. Mahtuuks täältä muuten? Taas pantava palo. Mahtuu sitä kävele ympäri. Mahtuuhan tää ympäri kävele. Hyvä on homma. Me ei vaan nyt laittaa tähän. Tässä on vesipönttö, mikä pitäisi tuoda vettä. Ja tässä on sitten lantapönttö, mikä pitäisi laittaa se lanta. Tähän laitetaan lantaa. Manuree tosta lehmälanta säiliös. Mut meillä on varmaan semmoista... Saisiko se tuolla etukuorma jo? Yleensä sitten ei nosteta tommosella koneella, vaan se nostetaan semmosella. Tähän on tämmönen, että tämähän aukee tästä. Ai, tää aukee tämmössä automaattisesti. Eli vähän heinä kasvaa läpi täällä. Joo, täällä nyt ei ole mitään täällä. Täällä nyt kun meillä ei oo sitä näin sitä. Joo, tää alkaa olla varmaan tässä tää video, kun ei tässä nyt päästy video valmistumaan. Täällä olla viljot. Mitä helppi? Ei toi oo vivioa. Toi ei oo
Se ei ollut tota sitä. Eihän se vielä valmista. Ei se on valmista. Mutta meillä on nyt tommonen tuolla sitten tulevaisuudessa tommonen manuree saadaan poistot 100 000 manuree tossa, niin voidaan laittaa sinne sitä. Meillä on semmosia lannannosto juttua, tuolla ei varmaan pysty lantaa nostaa, pitää semmonen lannannosto nosto juttu, pitäis mun ostaa tolle. Milläs me saadaan haettua se sitten, kun tällähän on aika pitkä matka hakea. Nyt ei tuu varmaan ja siihen New Hollandin 6, siihen 160 heppaseen saa ton. Otetaan New Hollandin oma pöytä. Ei siis etukuormaa ja toi. Meillä ei ollut tässä etukuormaa. Sitten me tarvitaan semmoinen lanta. Lannannosto tämmönen. Tällä me saadaan lantaa kipattua tuohon sitten. Semmonen me tarvitaan. Joo, nyt meillä on ne lanta siellä kaupan pihassa. Saadaan etukuormaa ja joskus tuoda traktoriin se sitten tänne. Joskus tulevaisuudessa. Mutta ehkä meillä on aika päättää tää video vaikka tähän kuviin ja tähän yökuviin tossa noin, missä se olisi semmonen hyvä kulmakunta tonne noin, vaikka kuu paistamaan sinne. Pannaan tosta vielä nopeus vaikka pienelle. Ja tulee nyt, ei tuu sitten päivä. Tästä joo, tästä pannaan palaa tässä näin. Joo, mä varmaan tässä vähän aikaa voi olla, että pelaan tätä vielä tässä. Tässä näin tai sitten kun olen kuvannut molemmat tämän päivän videot. Joo. No niin, tässä näin. Tähän kuutamokuviin niin lopetetaan tämä Valle de la Docknette. Ei tule liian pitkä video. Varmaan se on 15 koldi Valle de la Dockne. 540 on videon numero 24.10. maanantai. Massikka kiittää nyt ja toivottavasti olette viihtyneet. Varmaan olette viihtyneet tämän videon parissa. Kiitos seurasta ja näkemiin.